Morjesta ihmiset, naama jäässä, selkä hiessä, sehän se on se talviretkeilyn filosofinen määritelmä. Ja mä oon täällä Suomen Lapissa nyt aloittamassa uutta talviretkeä. Kohteena on Tsarmitunturin erämaa. Mähän olin siellä viimeksi keskikesällä juhannuksen aikoihin. Silloin mä kolusin enemmän sitä alueen pohjoispuolta. Nyt mä oon menossa täältä Nangujärven tien kautta alueen eteläpuolelle. Ja siellä on pari ihan mielenkiintoista järveä ja ensi alkuun ainakin on menossa niille. Mä haluan tällä reissulla ensinnäkin rakentaa ison lumikammin. Mähän on tehnyt niitä muutamia, mutta ne on aina ollut semmoisia niin kompakteja, minimikokoisia, että on niin varpaat ja päälaki kiinni seinissä, mutta nyt mä haluan tehdä semmoisen niin tilavamman, kunnollisen version lumikammista. Ja mä haluan käyttää siihen tarvittaessa sit aikaakin enemmän, että sen ei tarvii valmistua yhdessä päivässä, että mulla on teltta ja kamiina kyllä mukana, että mä voin leiriytyä sitten telttaan sitä kammia rakennellessa. No sitten tuossa on lähettyvillä Artan kämpän autiotupa. Saatan poiketa siellä tässä näiden tulevien päivien aikana. Ja sitten tällä alueella on semmoinen karhukammi jossain, joka on paikallisten tämmöinen niin kuin autiotupa tai kammi, joka on avoin kaikille, mutta sen sijaintia ei kerrota missään. Mulla on yksi vihje sen kammin sijainnista ja mahdollisesti lähden sitten etsimään sitä näiden päivien aikana tässä. Mutta tämmöisillä suunnitelmilla eteenpäin. Tervetuloa mukaan reissuun. Tuolta mä oon tulossa, tää on Nangujärven tie ja sitä aurataan osan matkaa ja sitten sen jälkeen se jatkuu niinku kelkkareittinä. Ja mä oon nyt täällä kelkkareittiosuudella menossa ja tässä on jotain pieniä lampia ja reitti jatkuu sitten tonne mihin mäkin jatkan. Ja suunnilleen 5 kilsan jälkeen tulee iso Arttajärvi, tää tie viistää tai kelkanura viistää siitä järven eteläpäädystä, niin mä hyppään siinä kohtaa reitiltä pois ja menen sinne isolle Arttajärvelle ja alan katselemaan sitten lumikammin paikkaa sieltä. Mulla on ahkio täynnä tavaraa tossa ja mulla on ruokaa nyt 5 päiväksi niin kuin helposti. Tarvittaessa sitä ainakin 1 lisäpäivä järjestyy myös pienillä järjestelyillä ja pakkasta on nyt lähelle 20 astetta ja ei pitäisi kauheasti sen kylmempää nyt tällä reissulla tulla. Laitetaan tää juna tästä liikkeelle. Tuleeko muita? Tästä meni pari moottorikelkkaa. Äsken tää saattaa olla aika vilkaskin reitti. No niin. Tästäpä tää lähtee sitten toden teolla. Kiva auringon kajastus tuolla. Luisto ei ole kovin kaksinen, koska on sen verran pakkasta, niin lumi on aika hiekkapaperista sitten jo 20 asteen pakkasessakin, niin ei ole mikään kovin häävi luisto, että menee vähän niin kuin enemmän tämmöiset sukset jalassa kävelemiseksi sitten tää toiminta, mutta ei anneta sen haitata. Onpahan ainakin kuivaa. No oishan se nyt komiaa, jos olisi vähän enemmän luistoa, mutta kun ei ole. Jos mä jotain tässä niin kuin retkeilijän urallani on oppinut, niin se on se, että täydellisiä olosuhteita ei kannata jäädä odottamaan, koska sitten ei pääse koskaan mihinkään. Siinä mihin mä jätin auton, niin siinä on poroerotuspaikka ja mä kävin sitten kysymässä, että mihin kohtaan auton voisi jättää. Ja tuli muutama sana siinä sitten vaihdettua, niin ne kutsui mut kahville siinä ja oli hauska rupatella paikallisten kanssa siinä ja sitten ne kysyi, että no pitääkö meidän tulla sitten kohta hakemaan. Ei pitäisi kyllä tarvita, että mulla on vähän semmoinen ajatus näissä vaellus- ja retkeilyhommissa, että jos mä itse hankkiudun johonkin tonne perämetsiin, niin mä myös hankkiudun sieltä sitten omin voimin pois, että ellei joku raaja ole irti, niin ei tarvitse tulla. Joo, paikalliset on aina hyvä ottaa huomioon, että vaikka nämä nyt kuinka on valtion maita ja näin, mutta nämä ihmisethän kokee ilman muuta tosi vahvasti, että nämä on niin kuin heidän maita ja sillä tavalla ja historiallisesti tietysti onkin ja niin, että se on hyvä aina muistaa, kun täällä kulkee
Tää on tämmöistä lähestymismarssia tässä, että ei ole mitään kovin ihmeellistä nyt tässä heti miten, mutta nyt on kyllä naama jäässä selkähiessä jo, että se on niin kuin saavutettu se virstanpylväs. Tässä olisi nyt jonkunmoista alamäkeä edessä, mutta mahtaako luistaa tässäkään? Katsotaan. No aika loivaa on tässä alussa, mutta tuolla edessä kyllä näyttäisi, että olisi kunnollista alamäkeä. Katsotaan. Helikopterikin pörrää jossain, onko rajavartiosto vai joku muu. Todennäköisimminkin varmaan rajavartiosto. Mä oon tässä nyt pientä luistoa sentään. Nyt on kopteri lähellä. Eikä ne nyt mua sentään vielä tuu hakemaan. Siinä. Pieni musta kopteri, en tiedä mikä on. Nyt saavutaan varsinaisesti Sarmitunturin erämaa-alueelle ja isolle Arttajärvelle. Tästä vaan sitten. Pysyykö pulkka pystyssä? Pysyy. Melkein. Iso Arttajärvi. Tuossa suunnassa on semmonen niin kuin pienempi Siskeljärvi, mikä liittyy tähän isoon Arttajärveen, niin pitäisiköhän mennä siihen suuntaan. Sinne menee myös nuo jäljet. Tässä on ison Arttajärven ja Siskeljärven välinen salmi ja on näköjään aika sulaa tässä. Tästä on kelkalla kyllä ajettu täältä reunasta, niin mäkin uskallan siitä sitten mennä. Tuolla vastarannalla näyttäisi olevan hyvää tuommoista kenttää kyllä. Siellä voisi olla paikka mun projektille. Olikohan se nyt sitten jotakin niin kuin 6 kilsaa hiihtoa tossa vai mitenköhän se meni? Jonkun aikaa kumminkin tässä sivakoinut ja mä aloin haaveileen nuotiosta, että jos löytyisi jotain hyviä, jonkun ison männyn pudottamia oksia niin, tai joku sopiva kanto, niin voisi tehdä semmoiset moraalin nostatustulet. Tostahan voisi jotenkin saada keploteltua veden suoraan tosta niin kuin jään alta, ei tarvitsisi kairata, vaikka ei sen iso vaiva ole kyllä sekään. Tosta suunnasta mä tulin tuolta ja menin kelkan jälkeen tuolta sulan toiselta puolelta ja tulin tuolta pidemmältä sitten yli toiselle puolelle. Tässä ei nyt äkkiseltään näy kyllä niitä hyviä nuotiopuita ja tuolla toisella puolella oli pari hyvännäköistä kantoa, mitä katoin tuossa, mutta tämä olisi sitten taas muuten niin kuin paikkana hienompi tämä toinen puoli. Kunnon siirtolohkarat tässä mäellä. Tuolla on myös joku vanha, tai en tiedä onko vanhakaan, mutta pyyntiloukku tuolla kiven alla jemmassa. En halua tietää, onko siellä joku raato sisällä. Oho, ihme tommonen onkalo tossa.
Se on niin kuin sekä lumesta että kivestä muodostunut. Toivottavasti ei karhu nyt hyökkää kohta tuolta. Tässähän olisi teltalle aika mukava paikka. Näyttää verrattain tasaiselta ja tosta kun tamppaan vielä lumet suksilla, niin saa sen tasaiseksi tosta vielä paremmin. Ja järvi on vähän alempana tuolla, niin ihan mukava maisema tästä. Ja tässä on ainakin 2 astetta lämpimämpää kuin tuolla niin kuin järven jään tasolla. Sinne se niin kuin suurin ja paksuin sumu kertyy ja se tekee tosi kylmän tuntuiseksi kyllä, kun on semmonen niin kuin kostea sumu. Joo, toimintaa vaan sitten. Ei täällä kylmässä auta jäädä ihmettelemään. Tai kohta on itselläkin todella kylmä. Nyt on hyvä lämpö päällä tosta hiihtomatkasta, niin on hyvä niin kuin säilyttää sitä lämpöä, sillä pitää pientä liikettä yllä. Niin se säilyy aika pitkään semmosella, mutta jos alkaa niin kuin istumaan ja ihmettelemään, niin siinä ei mene kauaa, kun on vilu. Mutta senhän nyt totta kai jokainen suomalainen tietää ainakin sanomattakin. Yllättävän hyvä tää hankikanto, niin kun vaikka keskilumen syvyys on joku 70 senttiä, niin tässä kun tassuttelee sukset jalassa, niin voisi kuvitella, että on tyyliin 5 senttiä lunta. On aika niin kuin kova toi hangen rakenne. Tästä tulee varmaan kyllä teltan pohjaksi tosi hyvä. Löysät pois vaan tästä lumesta. Niin se on siinä. Pitää vielä erikseen sit miettiä sitä lumikammin paikkaa tietenkin. Tai teenkö mä ylipäätään sitä tähän vai tekisikö sen tonne, missä olisi myös ehkä niinku nuotiopuuta paremmin. Sitten vois vaihtaa lumikenkiin, niin elämä helpottuu kummasti, kun pyörii tässä niinku leirissä. Nämä on siihen huomattavasti paremmat kuin pitkät sukset. No kaikessa muussa sukset onkin paremmat sitten. Vois vähän vielä tampata näillä. Näissä kun ei ole samanlaista kantavuutta kuin suksissa, niin näillä tulee niinku tiiviimpää vielä. Kellohan on 2:15 iltapäivällä, että sehän on ilman muuta niin kuin auringonlaskun aika, eikös? On toi lyhyt toi päivä kyllä. Kyllä tää yllättävän paljon vaan painuu kuitenkin nyt tää lumi. Mä oon aika paljon tässä jo stepannut ympäriinsä, mutta vielä tarvii vähän käveleskellä. Mutta siinähän se lämpö taas jälleen kerran niin kuin pysyy paremmin sitten, kun pysyy liikkeellä. Tämmöisissä paksun lumen olosuhteissa ilman muuta on parempi niin kuin pystyttää teltta lumen päälle, kuin kaivaa se pois. Ihan jo siitä syystä, että jos on näin paksu lumihanki, niin mistä sä tiedät, mitä siellä on, kun rupeat kaivamaan, että teet kauhean työn vain todetaksesi, että okei, tässä oli kiviä ja kantoja ja muuta. Sitten toi lumi toimii niin kuin eristeenä myös, että se estää vähän niin kuin kylmää maaperää vetämästä lämpöä nukkujasta. Niin mä en tiedä, kuinka paljon sillä oikeasti on merkitystä. Mulla on uudet telttakepit. Tämmöiset pitkät aurauskepit niin kuin poikkastuna kahtia. Silti jää vielä tämmönen pitkä pätkä niin kuin tämmöisestä yksittäisestä. Ei ole itse asiassa mistään revitty tienposkesta, vaan mä löysin noin mettästä, ne on pudonnut jostain niin kuin kuormasta, jostain moottorikelkkakuormasta tai jostain. Et ne oli ihan niin kuin roskina metsässä, niin mä toin ne pois ja otin omaan käyttöön. Ei noiden arvo nyt ole kuin jonkun markan, niin tuskinpa se nyt haittaa. Te noita nyt mihinkään löytötavaratoimistoonkaan varmaan alkaisi viemään. Tästä pohjan mallista pitäisi saada niin kuin 4 ensin, mutta mä en tämän teltan kanssa oikein koskaan ole siinä kyllä tainnut onnistua.
Nyt mä näköjään yritän taas, mutta Oi. Mulla on keitin tossa nyt päällä ja teltassa on ihan mukavasti lämpöä. Mä sulattelin lumesta jo vettä ja keitin kahvit. Sitten mulla on täällä ruoka-ainekset, kanan jauhelihaa ja pakastekasviksia, niin mä teen kanakeiton niistä. Niin asiat on tällä hetkellä ihan mainiosti. Mä en oo siis aiemmin tehnyt että niin kun telttaa lämmitetään bensakeittimellä. Ja täytyy sanoa, että en ole mikään maailman suurin fani kyllä, että täällä niin kuin silmiä kirvelee ja tuntuu semmonen niin kuin pakokaasuhaju tai semmonen, että toi ei ole täysin päästötön tietenkään. Ja mä avasin teltan liepeitä vähän ja muutenkin tämmönen pohjaton teltta tietysti kyllä antaa niin kuin ilman vaihtua tuolta helmoista ja sillä lailla, mutta mä vielä avasin vetoketjua tosta, että ei nyt tuo ainakaan mitään häkämyrkytystä täällä sitten. Joo, mä nostin keittimen ulos, kun tulee niin paljon vesihöyryä, ei ole mitään järkeä niin kuin kosteuttaa ja jäädyttää teltan sisäpuolta niin paljon, niin mä tulin tähän ulos keittelee kanasoppaani. Laitoin myös haalarit vielä tänne niin kuin alle, väliin takin alle ja niin kuin housujen päälle vedin. Nyt on kyllä lämpimät kerrokset, että tässähän on ihan hyvä olla kyllä nyt. Nyt on tosi paljon tätä sotilaskuosia päälle. En mä ole jotenkaan niinku ajatellut, että ne olisi mikään niinku asu tavallaan sillä lailla, kun mä oon ostanut. Mun mielestä nämä haalarit oli hienot ja ostin ne siksi. Ja sitten tästä takista ei ole muuta väriä kuin tää talvikamo ja sitten tää vihreä kamo ja sillä lailla, että mä oon vaan jotenkin niinku päätynyt puolivahingossa ostamaan tämmöisiä sotilaallisia varusteita, mutta ovat kyllä hyviä, että ei ole valittamista siinä mielessä. Mulla on tommonen isompi 1,6 litran kattila nyt, että on helpompi sulatella lunta tarvittaessa ja ylipäätään keittää niin kuin isompi määrä vettä. Kerralla niin mä hyödynnän sitä sillä lailla, että mulla on nyt tosi paljon niin kuin vettä tossa. Et mulla on tossa niin kuin 200 grammaa kanaa ja 300 grammaa kasviksia ja sitten kattila käytännössä täyteen vettä siitä, niin saa paljon tuommoista niinku kuumaa, hyvää nesteytystä sitten samalla tuosta ruuasta. Onpa kirkkaat isot revontulet taivaalla. En ole koskaan nähnyt tommosia. Ihan mieletön juttu. Noihän niinku käytännössä jo valasee jotenkin. Niin, tai sillä lailla, että on punastakin tuolla. Mitä ihmettä. Ihan on siis taivaan täydeltä revontulia. Ja on punaista väriä ja vihreätä. Tämähän on vähän niin kuin jo yliluonnollista jollain tapaa.
kesän takia pelkästään jo kannatti tulla. Ihan sama vaikka laittaisi nyt kamat kasaan ja lähtisi takas autolle. Enpä oo tommosta kyllä nähnyt koskaan, noin niinku massiivista revontuli näkymää. Huomenta. Mulla on tässä aamukahvihetki menossa. Hampaat jo harjasin tossa. Mulla on keitin tuolla teltassa päällä, että se vähän niin kuin vie terää tästä kylmyydestä. Kun teltassa oli -15 kun heräsin ja ulkona on ollut koko ajan -22 tai 23. Ja jonkunmoinen tuuli käy, että se tekee aika kylmän tuntuiseksi tämän kyllä. Että semmonen niin kuin pieni niin kuin jatkuva huiku tuntuu, mutta sitten tulee myös sellaisia puuskia välillä ja aika raikasta on kyllä, mutta on mulla kyllä kerroksiakin paljon päällä ja makuupussissahan on ilman muuta lämmin kyllä, että mulla on niin järeä toi talvimakuupussi. Alkaa olla aika lailla auringon nousun aika, tai onkin. Ihan näillä hetkillä, että kello on siis 9:30 ja oliko se nyt 10 aikoihin sitten se auringon nousu, että on jo ihan valosaa kyllä tässä ja sillä tavalla. Yö oli pitkän tuntuinen, mutta mä nukuin suurimman osan ajasta kumminkin, että mä olin joskus 7 jälkeen, 7:30 aikoihin niin kuin makuupussissa ja siitä sitten nukuin aamuun saakka tai niin kuin osan ajasta varmaan vähän niin kuin horrostin jotenkin sillä lailla, kun ei sieltä sit nouse kyllä ihan helpolla, vaikka hiukan olisi tylsää jotenkin siinä, niin ei sieltä kyllä nouse kauhean helpolla sit enää mitään niin kuin pyörimään tähän ympäristöön, jos kerran itsensä saa lämpimäksi niin kuin kunnolla siinä ja näin. Puhelimesta kuuntelin vähän jotain musiikkia siinä välillä ja tällä lailla. On kyllä hyvä olo, mä lepäsin tosi hyvin. Että hyvä aloittaa uutta päivää. Vähän on semmonen niin kuin tietysti toi menee niin kauhean nopeasti toi valoisa aika ja mulla on vielä aamupalatkin tekemättä ja näin, niin aika kuluu nopeasti, mutta ei se mitään. Mä luulen, että mä teen sitä lumikammia tähän niin kuin samalle paikalle, niin sit mun ei tarvitse käyttää aikaa mihinkään siirtymiseen ja sen kummemmin, että mä luulen, että mä teen sen aika lailla tähän, missä tää mun teltta nyt on. Tai sillä lailla mä ainakin tässä nyt oon tuumaillut. Aika paljon on pyörinyt mielessä ne eiliset revontulet. Ne oli todella hienot ja näyttävät kyllä. Ja en muista, että olisin semmosia niin valtavia koskaan aikaisemmin nähnyt. Ja tuli mieleen Samuli Paulaharjun kirjasta, kun se sanoi siinä jossain Sompio-kirjan kohdassa, että koko taivaan revontulia kutsutaan pohjan paloksi. Tai jotenkin tällä lailla, niin tuli mieleen, että oliko tämä nyt pohjan palo, jotenkin hauska ja hieno nimi. On kyllä hyisen kylmä ilma, jotenkin semmoinen pisteliään kylmä, kun on se yli 20 pakkasta ja tuuli tollain levottomasti pyörii koko ajan. Tuntuu kyllä jonkun verrankin kylmemmältä varmasti kuin pelkkä -20, mutta täällä mä nyt oon ja joku osa minusta haluaisi ilman muuta nyt lähteä vaan sinne kämpälle ja laittaa kamiinaan puita, mitä sitä kiertelemään suotta, mutta kyllä mä nyt rakennan sen kammin. Se oli mun niinku tavallaan se johtotähti ajatus tässä reissussa, niin kyllä mä sen teen ja mä selviän hienosti vielä toisen yön tässä. Sitten mä
saatan kyllä haluta entistä enemmän lähteä sinne kämpälle ja laittamaan puita kamiinaan, mutta kyllä mä nyt rakennan sen kammin. Ei tässä mitään hätää ole. Toi on onneksi tosi riittoisaa toi keitin polttoaine. Mulla on 2,5 litraa sitä mukana, niin mä voin välillä vähän niin kuin lämmittää tätä telttaa tässä tuolla keittimellä. Ja paitsi nythän mä tietysti purantan pois tästä sitten, mutta joo, tuossa lapioidessa kammia rakentaessa ei varmasti kyllä pääse ainakaan vilu iskemään. No niin, nyt on kuumaa kahvia ja lämmintä aamupalaa saatu, kaurapuuroa ja kananmunia. Niin eiköhän se aivotoimintakin tästä sitten ala käynnistyä. Vaan vähän semmonen niin kuin hidas ja tahmainen jotenkin ja kaikkeen kuluu niin kuin kauheasti aikaa. Ja semmonen tulee aika helposti, niin kuin sit kun olosuhteet on vähän hankalammat, niin voi tulla semmonen vähän niin kuin lamaantuminen tai semmonen vaikea niin kuin aloittaa asioita ja kaikessa alkaa jotenkin kestää. Se on myös semmonen niin kuin yksin kulkijaan, tai siis minun, en voi puhua kuin omasta puolestani, mutta semmonen, niin kuin, että jos olisi joku toinen, niin siinä tulisi semmonen niin kuin yhteinen motivaatio, mutta sitten kun on yksin, niin ei kukaan potkimassa takapuolelle. Mutta se siitä, mä päätin nyt, että mä teen sen lumikammin tähän, ja tää on nyt niinku tyyliin 20 metriä tosta mun teltalta. Sitten sillä tavalla mun ei tarvitse purkaa telttaa, se saa pysyä semmosena vähän niinku tukikohtana tossa sitten, kun teen ruokaa ja muuta tässä niinku päivän mittaan. Ja sitten tossa on ehkä vähän jotain keltaista lunta tossa teltan ympäristössä, niin en mä ehkä halua sitä ruveta siitä nyt mitenkään. Tässä on täydellisen neitseellistä lunta ja no tässä on vähän niinku rinnettä ja sillä lailla täytyy vaan yrittää tasata se kammin lattia niinku lumen avulla huolellisesti sitten, mutta mä nyt päätin, että se tulisi tähän se kammi ja sillä nyt ei vielä ole mitään väliä tässä kohtaa, kun ei lapiollistakaan ole lunta vielä kasattu, mutta suuaukko tulee niinku tänne puolelle. Jos se tuuli on niinku tosta suunnasta koko ajan, niin tuuli jää sitten sinne kiinteälle niinku puolelle, niin ei ainakaan tuule suoraan sisälle sitten. Semmonen niinku, jos lumiluola tehdään niinku oikein paksuun lumeen, niin sehän kaivetaan sillä lailla, että se suuaukko jää alemmas kuin sitten se nukkumatila. Ja sillä tavalla se tekee semmoisen niinku lämpölukon tavallaan, että kylmä ilma painuu tietenkin alaspäin ja lämmin ilma pyrkii ylöspäin, niin sinne jää niinku semmoinen lämpötasku tavallaan sitten. Mutta semmoisen tekeminen vaatisi niinku tosi paljon sitä lunta, että se olisi ihan kauhea homma niinku kasata niin iso lumikasa niinku tästä nyt lapiolla, että siihen voisi jotain semmoista kerroksittaisuutta tehdä. Mulle aina siitä niin kuin sanotaan, että se kuuluu tehdä sillä lailla, kun kuuluu, mutta se tarkoittaa semmoisia olosuhteita, että johonkin, missä on vaikka niin kuin metritolkulla lunta niin kuin kertynyt johonkin kohtaan tai niin kuin paljon lunta, niin sitten sinne niin kuin kaivetaan se sen tyyppinen lumiluola. Se ei nyt välttämättä ihan tässä ole mahdollista, mutta mä mahdollisuuksien mukaan niin kuin koitan toki katsoa, että saisiko siihen vähän semmoista eroa. Et mä oon tietoinen kyllä siitä, niin kuin, miten semmonen lämpötaskukammi tehdään, mutta se ei vaan nyt näissä olosuhteissa ole ihan niin yksinkertaista. Joo, sit olisi hommana kasata henkilöauton kokoinen lumikasa tuohon. Eikä siinä muuta sitten kuin hommiin. Hetkinen, mitäs se saisi rajautua niinku tänne ihan. Ja sitten joo. Kohta on ainakin täydellisen lämmin päästä varpaisiin. Eikä mulla huono nytkään ole, mutta kyllä niinku varpaat on koko ajan aika viileet ja sormet helposti pitää koskea jokin. Nyt mulla on nämä kintaat, niin nyt ei se kylmän kosketus haittaa, mutta joo, tässä voi tulla yllättävänkin lämmin vielä.
se siitä. Toivottavasti. On tässä näin laiskalle kyllä aika paljon tätä hommaa. Aika paljon. Ei tässä nyt muulla auta heiluttelua. Onneksi on tätä puuteria tässä. Parikymmentä senttiä on päällä. Kevyttä heitellä tässä. Musta on uksia. Miksi mä oon koko ajan kuulevina niin jotain moottorikelkoja? Sekoamispisteessä. Mutta onpahan ainakin hieno maisema, missä seota. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Sitä pitäisi varmaan vähän talloa välillä. Oho, kylläpä se. Sehän vähän niinku humahti alaspäin tuolla. Saan lisää hommia kätevästi tästä, kun linttaan tätä. No ei, mutta kyllä sen lujuuden takia tää on varmaan ihan hyvä tehdä. Oho. No niin. No eipä se nyt kauheasti painunut kyllä. Hyvä. Lujaa tekoa. Hyvä. Nyt on lujuutta ainakin varmistettu kunnolla. Eikä tässä mitään isoja lumikokkareita nyt ole mennytkään tonne. Ja aika hienojakoista lunta niin kuin pitää olla, että se sitten pääsee tiivistymään. Että jos on jotain jääkokkareita ja muita, niin ne ei niin kuin tiivisty yhtään miksikään. Että sen takia semmoiset auratut lumikasat voi olla vaarallisia pienille ihmisille. Tää on eri asia. Tässä on tasalaatuinen rakenne ja tästä tulee vahva kuin mikä. Ja se on nyt jo, niin kuin näkee, kun tämmöinen painaa 96,7. Olen sattuneesta syystä käynyt vaalla jonkun verran tässä viime aikoina, kun koittanut vähän karistaa kiloja. Se oli oikein hyvä välilitistys, mutta ei tää nyt vielä ole niin kuin tarpeeksi iso tää kasa. Mä taidan nyt kauttaaltaan kiertää tän nyt ja läpsytellä lumiräpylöillä tätä tiukemmaksi myös niin kuin reunoilta ja sitten jatkan lumen kasausta vielä jonkun verran ainakin. Mulla on siis semmonen visio, että siinä olisi oikeasti vähän niin kuin tilaa. Ne, mitä mä oon tehnyt aikaisemmin, niin ne on ollut semmosia, niin kuin, että mä oon ihan hyvin mahtunut sinne, mutta sitten se on ollut kuitenkin tosi sellaista kompaktia ja koko ajan tölväsee niin kuin jostain seinästä lumipaakun naamalleen irti ja sillä lailla, että olisi vähän sellaista niin kuin elintilaa enemmän siinä. Että se semmoinen puhdas nukkumatila järjestyy itse asiassa verrattain helposti kyllä. Ei sen tarvitse olla mikään niin kuin XL mega kokoinen kammi, että yksi ihminen saa itsensä sinne suojaan. Että jos joku semmoinen niin kuin hätätilanne-tyyppinen juttu olisi joskus käsilläni, ja jos vaan on lunta, niin, ja tommonen joku kaivuu väline. Toki tämmöisellä lumikengälläkin kaivaisi. Niin, semmonen simppeli lumiluolasuoja kyllä järjestyy säädyllisellä työmäärällä. Tässä on nyt vähän enemmän. Kohta on taas hämärää ja pimeetä. Kello on 2:20. Nyt meni vielä taivas paksuun pilveen, niin tuli semmonen melkein niin kuin hämärä jo tossa niin kuin keskipäivän jälkeen heti, että valon määrä väheni aika lailla.
Pakkasesta lähti kyllä pilvipeitteen myötä 10 astetta pois, että nyt on 14 astetta pakkasta, niin heti on paljon siedettävämpää elämää, että siinä on aika iso ero ja tuuli kyllä puhaltelee edelleen tuolta samasta suunnasta, mistä se on ollut koko ajan. Nyt on kunnon ruokatauko, kahvitauko tässä menossa tai tulossa itse asiassa. Mulla on keitinlaatikko tässä teltan sisäpuolella ja keitin tuolla pöhisee. Mä kävin kairaamassa reijän jäähän, että sai suoraan sulaa vettä tuolta, niin ei tarvitse sulattaa lunta. Ja tankkasin keittimen, eli 0,5 litraa polttoainetta meni niin kuin iltapäivän ja tämän aamun aikana. Se on aika paljon, mutta no nyt ainakin vähenee sitten tuosta niin kuin lumen sulattamisesta keittimen käyttöön, mutta joo, tämmösiä. Oli reilusti jäätä kyllä tuossa salmen niin kuin tolla puolella tuolla, että mä makarooni käsillä kairasin, kun oli kädet väsynyt tuossa lapioidessa ja selkäänkin vähän sattui ja sitten suoraan siitä kairaamaan reikään, niin musta tuli tää, ja mä ei niinku saa tätä tehtyä. Joku 35 senttiä arviolta oli jäätä, että aika lailla sai kyllä pyöritellä kairaa. Onkohan se vähän tylsäkin. Mutta joo, nyt on vesipaikka. Mä peitin sen lumella tietenkin nyt kun lähdin siitä, että siihen ei heti tule uutta teräsjäätä, että semmonen jäätynyt sohjo on paljon helpompi avata siitä sitten kuin teräsjää. Kammi alkaa olla periaatteessa kyllä ihan hyvän kokoinen jo, mutta kyllä mä nyt olin ehkä visioinut vielä niin kuin isompaa, mutta en mä oikein tiedä. Mä oon tässä niin kuin hommia tehdessä alkanut epäröimään sitä mun visiota, että niin kuin onkaan se nyt ihan viisasta yrittää jotain kauheita luolaa. Mä todennäköisesti on siinä kuitenkin vain yhden yön sitten. Mä en oikein usko, että mä huomenna jäisin vielä sitten yöksi, että nyt tulee niin kuin 2 yötä tässä samassa paikassa. Tähän on siis vielä kaivamatta ontoksetta. Tässä on vielä paljon hommaa sitten lounastauon jälkeen. Siinä nyt ei onneksi pimeys mitään niin kuin meinaa sillä lailla, että ei tee suurta eroa. Mutta on se nyt kiva katsella ympärilleen tässä päivänvalossa, että pimeässä ei sitten kyllä näe mihinkään. Että on se nyt siinä mielessä tietysti tylsempää ja näin. No, mutta mulla on kunnon iltapuhteet tossa hoidettavana, niin ei siinä kauheasti kerkiä välttämättä maisemia tai kerkiäis maisemia muutenkaan kattelemaan. Mutta juu, kyllä tää tästä etenee. No nyt kiehuu vesi, kun tulee höyry kuin saunasta. Pitäisikö tehdä tästä hobittiteltasta sauna joskus jollain reissulla? Sehän olisi kova. Nyt kahvia ihan ensin. Sitten mä taidan tehdä samanlaisen kanakeiton kuin minkä söin eilen päivälliseksi. Se kuulostaisi ihan hyvältä se. Mä olin nuorempana jotenkin semmonen niinku syksyihminen ja vähän semmonen niinku synkistelijä siinä mielessä, että siinä on joku semmonen tietty, tai oli semmonen niinku tietty haikeus siinä niinku hämärässä ja semmosessa pimeydessä, jotenkin semmonen puhutteleva haikeus jollain tapaa, mutta nykyään on kyllä vähän niinku päinvastoin. Mä en tiedä, onko se tullut tän niinku ulkoilmaelämän myötä sitten todennäköisesti, koska valo on aika iso asia niin kuin tämmöisessä ulkona olemisessa ja nyt tulee niin kuin haikea olo siitä, kun se valo niin kuin lähtee auringon laskiessa ja sillä, että on kyllä ihan jotenkin semmoinen niin kuin valon ja kevään ihminen nykypäivänä, että enkä halua valittaa. Nyt ollaan kevätpuolella vuodesta ja se on hienoa aikaa, päivät pitenee ja valon määrä kasvaa ja mulle tulee semmonen ihan niin kuin uudenlainen toiveikkuus aina ja semmonen niin kuin kevätpuolella, sit kun se homma lähtee kunnolla käyntiin. Mutta nyt vielä tuntuu hiukan vaatimattomalta toi valoisa aika täällä. Tarras äsken alahuuli vähän kiinni tähän peltimukiin, kun mulla on tämän verran enää kahvia täällä ja sekin on jäähtynyttä, niin ei se oikein riitä enää lämmittämään tätä yläreunaa, niin tuli tää
tiedättekö, efekti kun on märkä iho ja sitten kylmä metalli, niin hetkeksi jäätyi tai tuli, mutta se lähti helposti irti. Mä oon kerran elämässäni tehnyt sen kunnolla. Se oli ala-asteen ihan ensimmäisillä luokilla, ekalla tai tokalla, kun oli vielä ihan lapsi käytännössä, niin pihakeinun semmoseen, se oli kahleilla kiinni, se istuinosa semmosessa pihakeinussa, niin siihen kahleeseen jostain ihme mielenhäiriösyystä törkkäsin kieleni, kun istuin siinä keinussa, ja se teki kipeätä, kun repäs sen irti siitä. Se oli, vieläkin menee semmoset inhon väreet. Mutta se on semmonen, että yksi kokemus per elämä riittää. En aio tehdä sitä toista kertaa, paitsi nyt äsken hyvin pienissä määrin. Tässä saattoi nyt käydä, tiettekö, sillai tyhmästi, että multa meni mahdollisesti fiilikset koko lumikammiin tossa, koska siellä on aikamoinen kumpu siellä sen kammin alla. Se nousee jonkun verran siitä, ja toisekseen mä en ymmärrä, miksi mä en mitannut tuota lumen syvyyttä itse, kun mä tiesin vaan säätiedoista, että 70 senttiä yleinen lumen syvyys, tai tämähän on siis puolet siitä nyt tässäkin. Mä kaivoin tätä mun teltan, tässä on parempi istua ja tällainen. Se oli varmaan joku etiäinen, että mä vielä tarviin tätä telttaa tänään, kun rupesi jotenkin siltä tuntumaan silloin aikaisemmin päivällä, mutta niin mä en tiedä, saako siitä nyt mitään semmoista istumakorkeuksista lumikammia, mitä mä sitten toivoin. Ja en mä tiedä. Mulla saattoi nyt mennä kyllä fiilikset sen tekemiseen. Siinä on aika paljon hommaa vielä, että mä en tiedä, jaksanko mä kaivaa sitä ihan vaan sitten sillai huvin vuoksi, että. Mutta just eilenhän mä jotain viisastelin siitä, että kun ei tiedä mitä siellä maassa on, että kun lumen kaivaa pois, niin sitä ei tiedä, että mitä siellä on. Ja nyt tuossa mun kammin kohdalla näyttää, että siellä on kauhea kumpu. Eli siihen on vaikea saada sitten kunnolla korkeutta siihen kammin kattoon. Että kyllä siitä nyt semmoisen ilman muuta saa, että mä ryömin sinne ja laitan makuupussin ja alustan. Ja tällä lailla mä en oikein tiedä, onko mä nyt yhtään kiinnostunut semmosesta. Täytyy nyt katsoa, että sisuuntuuko tässä vielä ja kaivaa sen kokonaan auki ja ihmettelee sit vasta, tai tekee sit vasta lopullisen tuomion siitä, että viittiikö siinä yöpyä, mutta joo, en mä tiedä, nyt tuli ihan semmonen lässähdys tässä jotenkin. Tässäkin mä kaivoin tätä teltan, tätä absidipuolta, niin meinasin, tai vetäisinkin lapiolla tuohon yhteen telttakeppiin, että nyt on jotenkin tämmöistä aika suurpiirteistä tää tekeminen. Mä en ole nyt jotenkin yhtään orientoitunut tämmöiseen, että
En tiedä, eikö sit jaksa keskittyä vai mikä tässä nyt niin mättää. Kai mä sit lähdin jotenkin vähän niin kuin takki auki tohon projektiin, että mä oon tehnyt noita lumikammeja 2 vai 3, ja ne on onnistuneet hyvin. Ne on olleet tosi pieniä, mutta ne on kuitenkin onnistuneet muuten tosi hyvin. Kai mä jotenkin oletin, että niinku noi jutut vaan menee omalla painollaan tossa, että sen kun vaan heiluu lapion kanssa. Mutta oishan mun nyt tarvinnut käyttää paljon enemmän niinku järkeä tossa. Tai jotakin. Jotenkin ärsyttää nyt kyllä. No, kai mä istun hetken ja juon kahvin ja menen sit katsomaan vielä, että jatkanko vai ei. No nyt rupes pyryttämään lunta. Kattelinkin tuossa aikaisemmin, että oli ihan pilvistä ja 1 tähti vaan näkyi taivaalla ja lämpötilakin on laskenut sillä lailla, että nyt on vaan -13. Ja sehän ei tunnu oikein miltään ton eilisen jälkeen, kun oli 10 astetta enemmän pakkasta, niin nyt tuntuu oikein semmoiselta niin kuin lauhalta melkeinpä. Kai mä annan sen kammin olla. Ei se nyt ole mikään semmoinen asia, että se ehdottoman välttämättömän pakollisesti pitäisi saada valmiiksi. Vaikka mä kaivaisin sen nyt auki niin kuin loppuun, niin en mä silti mene sinne nukkumaan, koska siinä on se kumpu keskellä sitä kammia siinä. Ja tuuli oli varmaan lumella tasoittanut kivasti sen alueen sillä, että se näytti tasaiselta, mutta se olisi pitänyt niin kuin tarkistaa jollain kepillä, tökkiä sitä lumen syvyyttä ja niin kuin tarkistaa sitä pohjaa siinä. Joo. Mulla on tässä ruokaa ja hyvä olla tässä just nyt, niin mä syön ja menen nukkumaan. Nukun pitkät hyvät yöunet. Tämä ei jää tähän. Tai siis nyt jää, mutta tämä asia ei jää tähän. Tämmönenkin voisi olla ihan hyvä joskus tehdä, tommonen niinku puolikas kammi, semmonen kaari, missä on niinku pikkusen sitä kupua ja sit vetäisi tarpin siihen eteen tai jotenkin tällä. Voisi olla myös ihan hyvä idea, koska siis toi lumihan vaimentaa kaikki äänet ja tekee tosi semmoisen suojaisan tunteen kumminkin. Se sulkee kaiken niinku ulkopuolelle, että voisikohan siinä olla vähän niinku lumikammin parhaita puolia, mutta sit samalla paljon vähemmän työtä sen tekemisessä. Sen mä ainakin tiedän, että ensi kerralla mulla on isompi lumilapio, sen lupaan, vaikka en mitään muuta tästä oppisi. Tästähän tuli nyt varsinainen lumikämmi, mutta ei se mitään, elämässä vaan eteenpäin ja varmasti on joku parempi lumiluola odottamassa mua jollain tulevalla reissulla. Nyt on tämmönen lumipyryinen, aika harmaa päivä. Aurinko on käsittääkseni jo noussut, että tää taitaa olla niin kuin maksimivaloisuus, mitä tänään on luvassa ja pilvipeite on paksu ja harmaa. 2-3 senttiä tuli lunta yöllä. Mä en edes tiennyt siitä mitään, että mä oon nukkunut aika sikeesti. Monesti siihen havahtuu, kun telttakankaan päällä niin kuin lipuu se lumi, mutta mä en tiedä semmosesta nyt. Tai tiennyt semmosesta nyt mitään ennen kuin aamulla sitten. Tänään olisi ohjelmassa sitten rauhallista hiihtelyä kohti Artan kämpän autiotupaa. Mä palailen tonne Ison Arttajärven isommalle puoliskolle. Tällä hetkellähän mä oon siis Ison Arttajärven ja Siskelijärven välisessä salmessa ja palailen sinne isommalle puolelle järveä ja hiihdän sen toiseen päähän. Sitten sieltä tulee pieni Arttajärvi, vielä sen toiseen päähän ja siitä kilometri ylöspäin rinnettä, niin siellä tulee sitten Artan kämpän pieni autiotupa. Ja onpas mukava mennä kämppään ja laittaa pari kalikkaa kamiinaan ja
saa vähän haalareita auki ja voi ottaa sillä niin kuin rennommin. Se passaa nyt oikein hyvin. Iso Arttajärvi. On kyllä hieno maisema. Tuolla näkyy jotain vaaroja tuolla edessä. Puustoisia vaaroja. Lumi ei onneksi upota juuri mitään. 5 senttiä. Mikäs monttu tossa? Tuolla onkin jotain jälkiä tuolla puolella. Onkohan ne kelkan jälkiä vai mitä jälkiä? Poro raahustanut siellä. Ei se noin suoraan kulje. Onko se kelkan jälki sitten tuossa? Joko se nyt taas alkaa taittua hämärään? Vastahan se päivä valkeni. Mutta ei ole enää pitkälti tämän pienen Arttajärven päätyyn ja sitten 1 kilometri rinnettä ylös. Kelkan jälki ei taida mennä tuvalle itse asiassa. Näyttäisi vähän siltä. Mutta oonhan mä nyt saanut tulla sitä pitkin jo pitkän matkaa tässä. Ei voi valittaa. Tuolla menee toi joku vanha ahkion jälki. Kai mä hyppään siihen. Tuoltahan mä menen ja ahkiotyyppi nyt on mitä suurimmalla todennäköisyydellä käynyt kämpällä kyllä. Suunta on ainakin tässä vaiheessa joka tapauksessa oikein.
piilossa on jälki. Vähän on piilossa jo. Sinne vaan sitten. On kyllä niin vanha jälki, että taitaa olla ihan sama vaikka hiihtäisi umpista. Nytkään ei ihan varmaksi kyllä näe, onko jäljessä vai ei, mutta ainakin mä luulin näkeväni sen äsken. Poroko se on täällä kävellyt Ahkion jäljissä? Varmaan ei kyllä saa selvää enää noista jäljistä, mutta vois kuvitella, että poro. Porokin arvostaa hyvää Ahkion jälkeä. Tervetuloa Artan kämpälle. Täällä onkin vähän erinäköistä sitten kuin viimeksi kävin. Se oli nimittäin juhannuksena ja keskiyön aurinko paistoi, kun tässä pihassa pyörin silloin. Ja oli kyllä hienoa oli silloin ja hienoa on nytkin. Pakkanen on pysynyt tommosena oikein maltillisena, varmaan kuin -10 tai jotakin sitä luokkaa. Ahkio kaatui vielä viimeisessä rinteessä tossa. Tuo JR-ahkio ei ole mikään kovin hyvä pysymään pystyssä. Sitä niin kuin kaltevuutta pitää ennakoida tosi paljon, jos tuommoisessa rinteisessä maastossa haluaa pitää sen pystyssä. No ei se nyt toisaalta mikään valtavan iso vaiva ole nousta se niin kuin nostamaan pystyyn, mutta kuitenkin. Tästä lähti 2 moottorikelkkaa. Mä kuulin miesten ääniä tonne, missä mä olin silloin. Ja tässä on ovella käyty, ne on varmaan käynyt katsomassa, että onko mä selvinnyt tänne tai niinku, että onko mä täällä. Voi olla, että niillä on ihan tapana vaan niinku ohikulkiessaan vilkasta, että mitä kämpällä tapahtuu ja sillä lailla. En mä tiedä, mulle tuli ehkä vähän itsekeskeisesti semmonen niinku fiilis, että oliko ne katsomassa, että onko mä selvinnyt. Eikö täällä uskota ihmiseen? No mun Ahkion jälkeni on ainoa tuore Ahkion jälki näillä main nyt, että jos tosissaan haluaa selvittää missä mä kuljen, niin ei ole kovin vaikeeta, varsinkaan jos liikkuu moottorikelkalla. Joo, toi meni ihan rattoisasti toi matka tänne. Oliko se sitten joku 6-7 kilsaa vai mitäköhän se oli? Mä en ihan tarkkaan sitä mitannut kartalta niin kuin aiemmin. Ja siellä järven selillähän oli tosi mahtavaa hiihtää ja hyvän näköistä maisemaa. Hyvä hankikanto. Umpisessakin upotti vaan semmoisen 6-7 senttiä tai jotakin sitä luokkaa. Ja suurimman osan ajastahan mä tulin niin kuin moottorikelkan jäljessä, että se tuli tosi loogisesti niin kuin tänne päin pitkän matkaa tuolla järvillä ja tuolla, mutta sitten se meni tonne niin kuin Vaaran rinteille, tonne Kumpareikkoon ja mä menin sitten sitä jälkeen pitkin ja saatoin tulla vähän hankalaa reittiä kyllä tähän ja hikihän se siinä tuli Ahkiota kiskoessa tuolla rinteillä, mutta se oli se joku viimeinen 1,5 kilometriä tai vähän alle, että ei se nyt haittaa. Ja just mukavasti tällainen niin kuin iltahämärissä, eli noin kello 15.30 tai jotain. Onko täällä liiterissä polttopuuta? On. Ei nyt kylläkään mitään valtavaa määrää, mutta on täällä nyt puuta. No miltäs täällä kämpällä sitten näyttää? Sormi jäi johonkin väliin. Siistiä on ja täällä on klapeja valmiina. Nyt on niin hienot kiehiset tehty, että taidan säästää ne jonkun muun käytettäviksi.
Joo, ei kyllä parane mitään kauheita lämpöjä laittaa. Nyt kun on ollut pari vuorokautta pakkasessa yötä päivää, niin ei ole hyvä todellakaan laittaa mitään. Jos nyt semmosen +5, +10 tänne mökkiin saa, niin sehän on jo vaikka kuinka paljon. Ja tikku sormeen ihan tollain niin kuin varsinaisesti edes tekemättä mitään. Tässä on pieni tervaksen tuoksu tässä puussa. Tikut on vähän huonon näköiset ja onkohan nämä peräti hiostunut taskussa. Otetaan pari tosta heti. Ei, kyllä se sitten. Hyvä. No, ja sehän ottaa kiltisti tulee tommonen kuiva tervaksen tuoksuinen mänty. Se oli sinällään jännä, kun kylmin päivä oli se ensimmäinen päivä. Niin kuin selkeästi kylmempi kuin sen jälkeen, niin oikein vertakin tulee. Niin eipä pakkanen tuntunut sen jälkeen oikein miltään. Tuli semmoinen niin kuin alkushokki siinä, niin sen jälkeen ei ole sitten ei ole oikein tuntunut kauheasti miltään huvittavaa. Joo, eiköhän se siitä. On niin hyvälaatuisen tuntusta puuta, että eiköhän toi lähde tosta ihan kiltisti. Nyt on vähän tässä asetuttu taloksi. Toin yöpymiskamppeita sisälle. Ja mä rämmin hakemaan tuosta yhdestä ojasta, missä juoksi sulavesi, niin rämmin hakemaan vettä ja sain aika nopeasti sitten kahvit kiehautettua. Ja mä tein nakkisoppaa. Mulla on niin kuin ihan karseen nälkä. Kohta pääsee syömään, kunhan toi vähän jäähtyy tossa. Vielä mullahan on kaikki ruuat siis niin kuin sillä lailla, että ne on joko pakasteena tai sitten semmosia, että ei haittaa, vaikka menee umpijäähän. Että esimerkiksi perinteiset säilyketölkit ei oikein sovellu, että sitä sisältöä on vaikea saada sieltä ulos, jos se jäätyy ihan kalikaksi sinne sisälle, mutta sitten mulla on esimerkiksi tonnikalaa, just semmosia niitä pikkupussukoita semmosia, niin sieltä sen pystyy vaan niinku puristamaan ulos sen jäisen tonnikalaliuskaan sieltä sitten, että ja nakit oli helppo pilkkoakin jäisinä ja hoitui ihan hyvin toi. Joo, kyllä oli jotenkin yllättävän rasittava kumminkin sitten just toi niinku loppuosuus tänne tullessa. Ja tosi hyvä on tässä vaan istua ja olla. Täällä on tällä hetkellä ihan pikkusen alle 0 lämpötila. Mulla on mittari tässä pöydällä. Alkaa olla ihan semmonen hyvä lämpötila. Tosiaan kun tuolla ei ollut polttopuuta kauheasti tuolla liiterissä, niin en aio senkään takia nyt mitenkään lämmittää isosti, että pikkusen 0 yläpuolelle tai jotenkin tällaista. Eihän sitä voi mennä makuupussiin makaamaan ja mulla se makuupussi on muutenkin semmoinen tosi järeä, niin kun, että ei kannata lämmittää kämppää 20 asteeseen, jos makuupussi on speksattu -32. Että se voi tulla vähän hikinen yö. Nakkisoppaa. En osaa kuvitella mitään parempaa ruokaa just nyt. Jotakin saattaa olla, mutta ei tule nyt just mieleen. Tossa on siis pakastekasviksia, siinä on niinku kukkakaalia, parsakaalia, porkkanaa, tämän tyyppisiä kasviksia. Ja sitten paketti lihaisia nakkeja. Mun piti jakaa se kahtia niin kuin alun perin, mutta nyt on niin kauhean nälkä, että mä laitoin kaikki nakit. Ja vettä on vähän naftisti, saisi olla täynnä vettä kattila, niin tulisi enemmän nesteytystä tuosta. Se on yksi niin kuin vaeltamisen parhaita puolia minun mielestäni, että palaa semmoinen niin kuin terve kiitollisuus yksinkertaisia perusasioita kohtaan, niin kuin lämpö, lepo,
tuulen suoja, nakkikeitto. Siis tämmöisiä, että, niin kuin, että saispa kupin kahvia. Ai että, se olisi parasta, mitä mä tiedän. Niin kuin, että tulee semmoisia, niin kuin, ja sitten tietysti se, että kotona on niin kuin rakas ihminen ja tulee ikävä. Ja semmoinen, kuinka niin kuin semmoiselta niin kuin aidolta ja elävältä se tuntuu, niin kuin, että ne jotenkin ne fiilikset, tommoset niin kuin perusasiat niin kuin kirkastuu. Mä en niin kuin täällä mietin, niin kuin, että nyt on lasku maksettavana tai nyt on jotain asioita hoidettavana. Ne asiat kirkastuu, mikä on oikeasti tärkeää elämässä, kuten nakkikeitto. Lämpötilakin nousi plussaan puolelle heti, kun rupesin höpisemään tämmöisiä tunneasioita. Nyt on +2 täällä mökissä. Kyllä nyt kelpaa. Kyllä kannattaa puhua tunteista. Eiköhän se olisi sitten aika syödä. Vähän sillä niin kuin Amerikan presidentin hengessä, että tämä on parasta nakkikeittoa koskaan. Ja tämän keiton valmisti taitavin nakkisopan tekijä, mitä osaatte kuvitella. Pitäisi varmaan ruveta harjoittelemaan semmoista niin kuin ihan reilua itseluottamusta, eikä mitään häpeilyä omista tekemisistä. Tää on parasta nakkisoppaa koskaan. Ai että. Kyllä nyt kelpaa. Kiitos. Olipa hyvä ruoka. Todella makoisa. Ei mikään terveysruoka tietenkään niistä nakeista johtuen, mutta tämäkin oli kuitenkin reilusti alle 500 kilokaloria. Että jos on tarkoitus pysyä alle 2000, vaikka niin kuin mikä mun tarkoitukseni on, niin kyllä tämmöinen joksikin päivän ateriaksi niin kuin sopii ihan okosti. Ja joo, kukaan ei halua kuulla mitään laihdutuslässytystä, mutta minä olen 49-vuotias mies, minä saan itse päättää, jos mä haluan laihduttaa. Ja elämä on epäreilua. Tässä iässä, kun ajatteletkin jotain pullaa, niin vyötärön ympärys kasvaa 0,5 senttimetriä per ajateltu pulla. Et se ei vaan niinku käy, varsinkin kun on vähän niinku pitkän mallinen ihminen, pitkät ohuet jalat ja sitten kaikki mitä kertyy, se kertyy tähän niinku navan korkeudelle, niin se on jokseenkin huvittavan näköistäkin, että se ei vaan käy, en ole valmis siihen vielä tässä iässä. Huomenta. Sama pimeys yötä päivää. Ei vaiskaan, mä heräsin vähän ennen aikojani tuossa jo 4:30, että nyt selkeästi semmoisten pitkien yöunien tarve väheni tossa, että 2 ekana yönähän mä nukuin tosi paljon ja nyt ei sitten unta riittänyt samalla lailla, mutta ihan hyvä ja levännyt olo on, että ei tunnu siltä, että olisi herännyt kesken unien, vaikka käytännössä vähän ehkä sillä lailla kävikin. Mä oon tässä jo tehnyt aamupalaa ja istuskellut kaikessa rauhassa ja +2 oli kämpässä lämpöä, kun nousin. No nyt on +4. Sen verran lämmennyt. Tässä mä oon käyttänyt retkikeitintä ja tossa kun keittelin kahvivesiä ja puurovesiä ja näin. Nykytiedollahan retkikeitintä ei vissiin saisi käyttää niin kuin autiotuvassa sisällä, mutta en mä tiedä, mä tunnen aika hyvin noi omat välineet ja sillai, että on aika riskitöntä ja mulla on polttoainetta kumminkin jonkun verran, niin mä nyt sitten tein semmoisen valinnan, että mä käytän mieluummin sitä, kuin että käyttäisin näitten kaasua ja sillai, että en viittinyt kaminaan laittaa tuliakaan aamulla nyt tässä, kun oli kumminkin plussan puolella ja sitä polttopuuta ei nyt mitenkään ihan kauheasti tuolla
liiterissä on, niin se olisi ikävä tilanne sitten, kun joku vaeltaja kylmissään tulisi tänne ja ei olisi puita niin kuin yhtään, että mä nyt vähän pihtaan sitten noiden polttopuiden kanssa ja ei mitään ongelmaa, mä tosta nappasin haalarit päälle tietenkin saman tien, kun nousin ja tällä ja lämmintä kahvia, niin kyllä se siitä. Tänään olisi hiihtoretkipäivä. Mä menen ensinnäkin katsomaan, mihin suuntaan nuo kelkanjäljet niin kuin menee, mitkä tuohon pihaan tulee, mistä ne on tullut. Ja jos se suunta sattuisi olemaan sinne päin kuin mihin mulla on se niin kuin vinkki siitä karhukammin sijainnista, sen kammin sijainnista, mitä ei kerrota missään niin kuin julkisesti, eikä sitä ole kartassa ja näin. Et jos nuo kelkanjäljet menee siihen suuntaan, niin mä lähden hiihtelemään sitten sinne päin, mutta jos siihen suuntaan ei näytä menevän mitään jälkiä, niin sitten täytyy arvioida, että onko järkeä lähteä puskemaan maaston läpi sitten sinne, mutta se selviää tässä kohta puoliin kyllä. Ei ole yhtään vielä niin kuin päivä alkanut valjeta. Täys pimeys vielä. Mun puuroni on tuommoista velliä, kun mä laitan maksimimäärän vettä siihen aina, kun mä oon muuten sit vähän huono juomaan vettä ja nesteytystä tarvii saada. Ja kunnollinen voisilmä pitää saada myös. Tuossa kun nousin ja istuin tässä sitten mietteissäni ja oli aika viileätä siinä, niin mä jotenkin ajattelin, että se on aikamoinen niin kuin luksusmahdollisuus niin kuin nykypäivänä, että voidaan elää semmoisessa niin kuin täysin tasaisessa lämmössä. Ei ole maailman historiassa kovin kauaa ihmisillä varmaan ollut semmoista niin kuin luksusmahdollisuutta, että mäkin asun kerrostalossa ja kaupungissa, niin siellä on aina se 22 astetta lämmintä siellä sisällä. Täällähän se on sitten ihan erilaista tämmöisillä reissuilla, kun koko ajan se niinku viileä on vähän niinku tulossa jostain suunnasta, että jos ei ole varpaat viileät, niin sitten voi olla selkä ja niinku, se kylmä on niinku koko ajan jotenkin niinku menossa tai tulossa ja sillä lailla, että ei voi niinku tuudittautua siihen semmoiseen, että olisi semmoinen niinku täydellinen tasalämpö jotenkin niinku koko ajan. Et nytkin on sormet viileät, mutta toisaalta en mä tässä nyt mitkään kintaat kädessä niinku mitään pysty, tai sillä lailla, että ei ole mukava olla, että sitä vaan jotenkin sit niinku sietää sitä viileyttä ja sillä tavalla, että joo. Siinäkin on semmoinen ansa sitten, kun tuolla rehkii Jahkion kanssa tuolla maastossa. Ja sitten kun tulee se semmoinen, niinku, että oikein niinku kunnolla lämpöä kropassa ja päästä varpaisiin on niinku tosi lämmin, niin siinäkin on sitten se ansa, että siinä helposti hikoo vaatteisiin. Ja sitten kun kroppa siitä jäähtyy ja vaatteissa on kosteutta, niin ai. Sitten on vilu. Joo, kyllä se on tehtävä samalla tavalla kuin Kullervo tokaisi uudessa Kalevala-elokuvassa, että menen metsään karaisemaan itseni. Joo, eiköhän se ala olla riittävän valosaa, että on mukava lähteä tästä. Uutta lunta on tullut aika kivasti. Useampi sentti. Lounas on mukana. On suunnistusvehkeitä ja tulitikku ja puukko. Ei kai sitä kauheasti muuteta tällä kertaa.
Niin ne eiliset kelkkailijat tulikin tuolta pohjoisen puolelta. Mitä mä käsitin, että ne tuli tuolta päin? Mutta ei. Toi suunta on kyllä ihan eri. Teistä tiedä, miten ne kaartelee noitten maastonmuotojen mukaan. Kai mä lähden sit vaan kattoo tuota jälkeen, että mihin se näyttäisi mennä. Sukset ei luista mihinkään, mutta nyt just tässä kohtaa se on itse asiassa hyvä, koska mä oon menossa ylämäkeen. Täällä alkaa päivä valoistua ja aika tämmöistä väritöntä on, mutta erittäin talvista. Toi hanki upottaa nyt ihan eri lailla, kun tuli uutta lunta vielä tohon. Ja mä pysyn kyllä nyt näillä kelkan jäljillä. Tosi raskas hiihtää tossa umpisessa ja se upottaa täällä metsämaastossa muutenkin paljon enemmän kuin tuolla järvillä ja tuolla, missä tuuli on tiivistänyt sitä. Joo, nämä mun sukset on kyllä hyvät ahkion vetämiseen tilanteessa kuin tilanteessa, mutta on se jotenkin kauheita haaskausta sit tällä lailla, kun suksi ei luista. Tuntuu, että suksen hienoin ominaisuus on niinku otettu pois. Mutta en taida nyt jankuttaa siitä sen enempää. Mulla on puolikas pitokarva siis suksissa. Ja tosiaan mä ottaa ne pois, mutta mä en yleensä puljaa niitä niin kuin ees taas. Et mä joko pidän ne reissun ajan tai sitten otan ne pois tai meen semmoisilla suksilla, missä ei oo niitä. Et en yleensä sitten niitä revi kesken reissun pois, kun mä en ole ihan varma, miten ne taas tarttuu kiinni sit uudestaan. Mun sijaintini on nyt jossakin päin Hukkamoroston alarinteitä täältä. Mä en tiedä, onko mä niin alhaallakaan. Kyllä täällä tuuli puhaltelee jo ihan mukavasti. Tässä on jotkut lammet, jotka on nyt tuolla tietysti lumen alla, mutta 2 pientä lampea. Tonne olisi tonne Hukkamoroston päälle joku 300 metriä Linnuntietä. Mä ajattelin, että koittaisikohan käydä siellä. Uutta lunta nyt on tullut, mutta ei tää nyt kai sentään ole mitään semmoista vyöryaltista aluetta, kun kasvaa kumminkin metsää ton verran. Tuollahan paistaa aurinko tuolla etäällä. Kylläpä näyttää hyvältä. Ei haittaisi vaikka leviäisi tännekin, jos toi pilvipeite tosta vähän väistyisi. Oh. Hukkamorosto ja kauhea tuuli. Lyhyt visiitti tulee. Ei viitti ihan tuossa reunalla kekkuloida. Lähtee aika jyrkkä lasku tosta. En tiedä, onko tää mitään lumivyöryaluetta millään lailla, mutta en myöskään aio siitä omakohtaisesti ottaa selvää. Hieno toi maisema, vähän aurinko paistaa tuolla. Muuten on kyllä pilvistä aika lailla. Aika hurjaa on. Aika hurjaa. Mä menen kyllä ihan saman tien alas tästä. Tässä Hukkamorostolla ei tullutkaan käytyä kesän reissulla. Ihan hyvä nyt käydä tässä. Joo, tuuli on nyt kyllä niin hurja, että onkohan tossa sitten akalauttapää. Korkealle ainakin nousee ja menee tonne pilven sisään. Siinä on hauska tommonen lisäke. Tommonen pyöreä niin kuin liitännäinen. Joo, tää puoli on kyllä aivan pilvinen ja harmaa. Joo, eihän sitä tuolla alempana niin kuin koskaan tajua, että mikä se tuulen tilanne sitten täällä ylämailla on. Että nytkin pieni semmonen tuulenvire kävi tossa, mutta ei mitään kovin ihmeellistä. Mutta täällähän on ihan tämmönen niin kuin rähinä päällä. Kyllä tässä alkaa paikat jäätyä nopeasti, niin suuntaan nyt alaspäin. Koskahan toi nyt Sarmitunturi sitten edessä tossa. Mä en täällä nyt rupea karttaa kattelee muutenkin näpit jäässä tässä ja hankalaa, mutta ihan nyt vaan ulkomuistista heittelen tässä asioita. Tuolla on valosampaa kyllä tällä puolella. Hienon näköistä tuolla kauempana. Alaspäin mennessä saatan olla hyvinkin tyytyväinen huonosti luistaviin suksiin.
Kaltevuuksia on välillä vaikea erottaa, kun kaikki on valkosta tai harmahtavan valkosta. Tuolta ihan ylhäältä kun lähdin, niin siinä meinasi tulla pieni yllätys, mutta onneksi on maailman hitaimmat sukset, niin ei tullut ainakaan mitään pakkolaskua niin sanotusti. Täällä toi lumen kovuus vaihtelee tosi paljon täällä ylempänä, että nyt on aika pehmeitä tässä, mutta saattaa tulla semmosia kohtia, että se on ihan kova se lumi. Tuuli on tiivistänyt sen oikein semmoisesti. Siinä jos on liukkaat sukset, niin voi lähteä reippaasti kyllä luisumaan. Kappas, tuollahan se kelkanjälki jo näkyykin. En mä kaukana ollut kyllä tosta. Toki alaspäin tullessa kaikki on aika paljon helpompaa, eikö? Niin on nättiä, että... Pitäisiköhän syödä vähän soppaa. Mulla on fantastinen lihakeitto täällä. Paras lihakeitto, jauhelihakeitto, mitä voi kuvitella. Nokka vuotaa niin, ettei ole mitään rajaa. Sitä nyt ei oikein voi estää. No tää on kenttälounas, jos mikään koskaan. Ihan hyvä reippailu tonne ylös. Se oli sillä jännä, kun mä en tuolta lähtiessä ajatellut mitään muuta kuin, että mä katon mihin kelkanjäljet menee. Sitten mä vaan niin päädyin tulemaan tänne niitä seurata jotenkin, kun mä tajusin, että toi hanki upotti tuolla niin kuin mettässä tosi raskaasti ja oli tullut uuttakin lunta ja sillä mä jotenkin, että lähtisi kokonaan umpiseen niin kuin omille teille, niin ei houkutellut. Mä vaan niin kuin kuljin tota jälkeä pitkin ja sitten toi niin kuin korkea kohta tossa olikin jo ihan ulottuvilla, niin oli hauska käydä siellä. Mä en tiedä, onko toi hukkamorosto, että onko se niinku vaara vai tunturi. Kyllä se niinku kovin tunturimainen on, mutta sitten siellä kuitenkin kasvaa joitain puita siellä päällä, että se ei ole täysin niinku paljaslakinen. En tiedä, miten se niinku yleisesti ottaen määritellään. Kyllä mä henkilökohtaisesti ehkä ennemmin sanoisin sitä tunturiksi kuin vaaraksi. No nythän se rupesi vähän valostumaan. Onpa kaunista. Vähän niin kuin kunnollista päivän valoa. Onpas täällä nyt nättiä. Oh. Ai ai.
Ei ole pakkastakaan paljon. Olisiko peräti alle 10 astetta jotenkin? Aika leudolta tuntuu. Ei tuntunut kyllä hukkamoroston päällä yhtään leudolta. Niin pisteliäs kylmä tuuli, että nyt pitää saada kahvia ja taukoa. No eihän niin kovaksi tallattu toi, että ei viitti väkivalloin hakata suksia pystyyn. Ja en mä laittanut edes ovea näköjään hakaan, oli se nyt sentään kiinni. Pienikin määrä auringonvaloa, niin kyllä se jotenkin vaan lämmittää kummasti mieltä. Tulee semmoinen toiveikas fiilis, niin kuin ajatus uudesta keväästä. Valoa kohti mennään. Äkkiäpä siihen sitten tottuu, kun kesä koittaa ja aurinko paistaa jatkuvasti, niin ei siihen kiinnitä enää mitään huomiota. Mutta tällainen pimeimmän kauden jälkeen niin ensimmäiset kokemukset auringonvalosta on niin kuin kyllä hienoja, ei käy kiistäminen. Taas on yksi valoisa aika käytetty elämästä. Mutta olipahan hieno auringonlasku ja todella hieno juttu, että päivä kirkastui tollain äkillisesti. Aamu oli niin semmoinen läpiharmaa. Se olisi tietysti ollut komiaa, jos toi kirkkaus olisi tullut silloin, kun mä olin siellä ylhäällä, siellä hukkamorostolla, mutta se oli silloin vielä kauempana horisontissa se kirkkaus. Kauhean nälkä on ollut sen hiihtoreissun ja muutenkin alkaa varmaan tässä näiden päivien niin kuin rasitus sillä ei tuntua, että on kauhean nälkä koko ajan. Ja söin tuossa näkkäreitä ja voita pinon ja jauhelihakeitto oli niin fantastinen tänään, että tein toisen. Osaksi johtui myös siitä, että mulla oli niin kuin puoli pakettia sitä jauhelihaa, mikä jäi siitä ensimmäisestä. Tein toisen ja syön sen tässä nyt ja otan vaan ihan rennosti ja lepäilen. Saatan jopa mennä makuupussiin hetkeksi makaamaan. Kylläpä ramasee ihan järkyttävän paljon. Tekisi mieli nukahtaa, mutta kello on 7. Jos mä nyt nukahdan, niin mä herään joskus 3 yöllä. Voisihan sitä tietysti lähteä sitä aikaisin hiihtämään ja näin. Huomenna on reissun viimeinen etappi, 7 kilsaa, vai oliko vähän yli. Mutta sitä luokkaa kumminkin, niin viimeinen etappi ja sitten autolle takas. Joo, tämän reissun nämä tavoitteet ei ole ihan nyt, että
toteutunut, että ei lumikammia, ei karhukammia. Mutta se on vähän semmoista, että suunnitelmien tekeminen on aina yksi juttu ja niiden toteutuminen sitten niin kuin oikeassa elämässä on vähän toinen juttu useasti. Eikä se haittaa, ei se haittaa. Mä uskon, että ne molemmat asiat on niin kuin toteutettavissa myöhemminkin. Ja ihan hauska reissuhan tää on ollut. Kaunista luontoa ja erämaata. Ihan hyviä juttuja. Joo. Pitäisiköhän sitä vaan sitten ottaa haalarit pois ja kömpiä makuupussiin. Taasko se makaa siellä kyljellä? No niin, pojat. Uusi päivä ja meillä on kovaa hiihtovaellusta edessä. Varmistetaan työnjako. Onko kärkimies ja kartanlukija leiniä? Kyllä, valmiina ollaan. Onko ruokahuollon leiniä? Joo, täällä. Onko peränpitäjä leiniä? Kyllä, perässä tullaan. Onko hallinnon virkamies leiniä? Toi oli hyvä.